Siivoustyön perusteissa uusi työntekijä tutustuu puhtaustyön perusteisiin. Katsotaan tarkemmin, mitä visuaalinen sisältö tarkoittaa ja miten sitä voi käyttää selaimella ja tarvittaessa omalla älypuhelimella. Aluksi tulee ohjeita, kuinka sisällössä on suositeltavaa selailla ja oppia uusia asioita. Käyttäjä voi pyörittää tilan 360 asteen kuvaa ja tarvittaessa zoomata. Värikkäistä aktivointeista avautuu pieni johdanto ja tavoitteet oppimiselle. Sisältöaiheita tai sisältöosioita on kaikkiaan 9, jotka saa näkyviin myös valikon kautta. Siivousvälineet aktivointista avautuu osion tavoitteet, merkitys ja varsinainen linkki visuaaliseen sisältöön. Klikataan sitä. Avautuu uusi välilehti ja pääsee katsomaan välineitä kuvakarusellimaisesti. Tämä auttaa myös sellaisia ihmisiä, jotka eivät vielä tunne välineitä tai eivät tiedä niiden oikeaa suomenkielistä termiä. Kuva auttaa kielen ymmärtämisen haasteissa. Jokaisesta aktivointista avautuu välineiden tarkempi selostus. Siirrytään takaisin päänäkymään. Katsotaan vielä saniteettitilojen puhdistuksesta näkymiä. Avataan sisältö ja näemme tyypillisen WC-tilan. Jokaiselle työvaiheelle on oma lyhyt video. Näin käyttäjä voi katsoa sen, mikä on sillä hetkellä tarpeen. Tai sitten kaikki kerralla ja voi tehdä tentit lopuksi. Normaalisti voi edetä numerojärjestyksessä, joka on samalla työjärjestys. Käyttäjälle muodostuu visuaalinen käsitys työn sisällöstä. Hänelle näytetään, miten työ tehdään. Videon ja tekstitys eri kielillä tukee oppimista kiinnittäen huomion tärkeämpää. Palataan takaisin päänäkymään. Lopuksi käyttäjä voi tehdä tentit ja saa osallistumistodistuksen pisteineen. Kaikki suoritusyritykset näkyvät tarvittaessa myös esihenkilöille. Siivoustyön perusteet on saatavilla suomeksi, englanniksi, viroksi ja ranskaksi. Voit jakaa sisällön käyttäjälle suoraan linkin avulla, esimerkiksi alkuveredyksen osana ja myöhemmin jatkuvasti työn tukena. Tässäpä lyhyt johdanto sisältöön. Jos mieleesi nousi kysymyksiä, autamme mielellämme. Sisältö on muokattavissa ja teemme myös teidän haluamia erityissisältöjä. Ota yhteyttä.